miettikää, on jo 2026. Ja tämä, kuinka just tuli. Joo, mä kerron jotain näistä meidän eläimistä. Tässä on Hessu. Me adoptoitiin sit. Se oli niin hyvä. Se oli pentu vasta. Hessu on 2. Eli 2 vuotta sitten haettiin Hessu vähän niin kuin silleen. Tai jotain semmoista. Niin Hessu se omistaja oli ulkomaan, joten niin. Hessu, mä isun sen kanssa takapenkillä, mä pidin sitä tai silitin sitä. Nyt he vaan luottaa mun. Epa. Toi on Robin. Robin, se on Keijon kissa. Se on vähän arka, mutta se tykkää musta. Epa meidän musta kissa. Se oli löydetty hylättynä ja se vietiin semmoista se paikkaan. Me adoptoitiin se pikkuipana. Se meidän kissa oli jotain 5. Oliko se 5? Nepa on ollut meidän tosi kauan. Se on 5-vuotias. Se on meidän tärkein. Ja sitten Tonttu. Se tuli muistaakseni Hessun jälkeen tai ennen Hessu. Oliko se Hessun jälkeen? En muista, mutta Tonttu. Se haettiin. Me herättiin tosi hakena kaikki paitsi Robin. Meidän ei tarvitse hakea sitä. Tää kaikki muut haettu. Ihan hirveän aikaisin, paitsi sitten se Leppakin. No Hessu, me haettiin sut vitsi 500. Ja Tonttu 400. Ja mä en löydä mitään syödä. Ja en mä tiedä. Löydätkö se vähän löydä? Pitäisikö huutaa seksi? Sä käy ihan hiljesti. Niin mä annan sen huomioonkin. Tää poikkuli. Niin pitäisikö mun vaan huutaa siksi? Paitsi meillä on naapuri. En mä muista, onko meillä naapuri. Muistaakseni on. Mutta mun tekemiä ei huuta 6-7. 6-7! Ai niin 6-7 on kuollut. Upsi. 48. 95. Jop. Mä tiedän jotain syödä ihan just. Tai se on, että mennä kauppaan, kun se on money. Because I'm not broke like this boy. He lives rent free and everything. Mä menen varmaan Hessu kohta kauppaan, koska ei kukaan ole kotona ja ei ole mitään syötävää. Joo. Mä laitan viestin mun siskoon ja äiti, mitä hiljaista ne on. Tai katon, onko tää talossa ja niin. Joo. Ne on kohta.